Mulle just soitti tossa autokorjaamosta, mun auto on siellä. Mikä sulla on? Mulla on semmonen vanha maasturi, Mersu. G? Ei, ML. Semmonen. Niin just semmonen niitten, vähän niinku ensimmäisen. Joo, ensimmäinen. Se on niinku ensimmäinen, mutta viime, siis on 04. Okei. Niin tota, mä olin reissussa, niin tulin takaisin ja olin lähdössä kauppaan, niin olin jumittunut vaihteesta pelle. Sitten aina jos se jotain, mä olin pelkeä siinä alkuun, että se on vaihteistossa, mutta se olikin sähköissä. Mutta sitten soitti mulle perjantaina sieltä, että tota, huonoja uutisia. Aloitti tällä, sanoin, ei mä en pysty. Sitten ne oli silleen, että niin, parin tonnin remppa. Se on joku 6 000 auto. Niin, se just. Että, no mä hommasin sen tammikuussa, niin mä nyt soitan tietenkin liikkeeseen vielä. Mutta tänään ne soitti mulle hyviä uutisia. Romuttamalla on sama kiesi, mistä mä saan sen osaan. Niin, just aivan. Mutta siinä kestää. Oliko se auto, jonka sä olit halunnut? Joo, se oli yksi. Mulla on aina tämmöisiä. Sitten mä vähän ajattelen näin, että... Koska se oli mun mielestä semmoinen auto, joka oli myös, sanotaan, räppileffovideoissa joskus 05-06-07. Jotain niin kuin tyyli, en ole varma, mutta jotain niin kuin vähän nellyä kaikki tommoisia. Joo, joo just varsinkin, mutta se, just se 2000-luvun Mersun mallit oli paljon siellä niissä videoissa. Mutta mulle se, en mä tiedä, mistä se mulle tulee. Mä jotenkin... Jotain siinä oli. Mä jotenkin fiilistelin jossain vaiheessa semmoista niinku... semmoista niinku vähän retkeilyvaibia silleen niinku autoissa. Mm. Mulla oli hetken mielessä tossakin, että mä olisin sitä vähän laittanut semmoiseksi niinku... Nukuttavaksi. Niin, mutta ei. En mä sitten. Vielä kerkeä. Vielä kerkeä, joskus. Hei, Haaviston Lauri, tervetuloa keskusteluohjelmaan. Kiitos, kiitos. Hei, tää on ollut long time in the making. No vähän niinku. About silloin, kun mä oon aloittanut keskusteluohjelman, mulla käytiin joskus jatkaa aloittanut just varmaan ensimmäiset sinkut. On tullut ja sitten me ollaan törmätty jossakin Helsingissä ja sitten mä muistan jonkun, mikähän se keskustelu oli sillä ja sitten se oli sillä että joo, että mä nyt en halua hetken tehdä mitään muuta pressiä, että mä voin tehdä sun keskustelua, mutta ei muuta. No, nyt me ollaan tässä. Nyt me ollaan tässä. Mä oon kuullut viime viikolla sun uuden levyn, vai toissa viikolla kun se kuunneltiin? Mä sanoisin, että viime viikolla. Viikko sitten, joo. Torstaina, joo. Just näin. Niin lähdetään, mennään siihen myöhemmin, joo. Mutta... Sen levyn kuuntelun pohjalta mä koen, että mulla journalistina ja median edustajana on tehtävä auttaa korjaamaan tiettyjä väärinkäsityksiä, mitä suomalaisilla musiikin kuluttajilla on Lauri Haavista ja hänen musiikistaan. Mm. Niin aloitetaan sieltä ihan niin kuin way back, mistä sä oot aloittanut. Eka kerta, kun mä oon nähnyt sut, on ollut varmaan Todisteit-video. Tuliko sitä ennen jo jotain? No joo. Onhan sitä ennen tullut paljonkin, mutta Todisteita oli varmaan semmoinen niinku eka, mikä sitten niinku levisi isommalle niin, yleisölle. Niin, ja pleikkasi Jyväskylästä ulospäin enemmän. Joo, just näin. Sitten kun Todisteet tuli ja sitten Aleksi oli jo iso ja niinku silleen, asioilla vaan on tapana mennä niin, että jos jonkun isomman mukana tulee samasta suunnasta joku toinen, niin sitten se helposti niputetaan siihen. Onko teidän kasvaminen, nyt te olette lähtenyt verrattain eri suuntiin, mennään myöhemmin niin kuin siihen, mutta oliko teidän tietyllä tavalla kasvu ja kiinnostus musiikkiin, niin oliko se polku samannäköinen? Ehdottomasti. Kyllä Allu tulee voimakkaammin sieltä räppipuolelta, mutta varsinkin niin kuin tavallaan semmoinen kunnianhimo ja niin kuin tavallaan halu tehdä ja luoda ja tehdä mahdollisimman hyvää musaa, niin se oli varmasti ihan samanlainen. Mitkä on ollut sun ensimmäisiä musiikillisia asioita, mitä sä muistat teininä, jotka on ollut sulle silleen, että mäkin haluaisin ehkä tehdä musaa? Kyllä se menee johonkin tämmöiseen... Vitsi, miten paha kysymys. No se on varmaan joku tämmöinen aika klisee bändi hetket ala-asteella. Mä muistan, että mä halusin olla niinku... rockibändissä kitaristi. Mutta mä soitin rumpuja silloin. Sitten mä olin rumpali. Ja no, nyt mä oon koko ajan lähempänä sitä. Vielä ei ole kitaraa kädessä. On se vähän ollut. Mutta entä musiikin kuuntelijan? No, se menee johonkin tommoseen... Mä siis kuuntelin tosi paljon kaikkea sitä pop-rockkeja, pop-punk-rockkeja jotain. Jos se on edes sitä. No vähän sitä, mutta niinku Fall Out Boyta ja niinku tätä. My Chemical Romance, Panic at the Disco. Ja, niinku, et se on niinku se tavallaan mun ekaa semmoinen niinku fanitus. Ja sitten niinku ala-asteen lopulla yläasteen alussa tuli niinku räppi. Ja suomi-räppi niinku silleen. Ja oliko se räppi,
houkutteleva muistakin syystä, vai oliko se pääasiassa siksi, että siinä oli niin kuin polkuja, kulttuuria, jengi, kenen kanssa tehdään ja miten sitä tehdään ja bla bla bla, että se ei ollut niin... Joo, kyllä se oli varmasti isompaa kuin vaan se musiikki. Hmm. Että se oli jotenkin kaikki, mä breikkasinkin silloin ja mä tein graffiteja, että se oli niinku se... Neljä elementtiä. Niin, että se oli, mä olin Ines silloin siinä. Ja jotenkin se oli vaan Kuokkala, mistä mä tuun, niin siellä se oli jotenkin tosi iso juttu. Okei, lyhyt esittely Kuokkalasta. No, lyhyt on vaikea, ja. Mutta se on semmonen tota... On se varmaan Jyväskylän isoin niin tämmöinen asuinalue. Ja se on ennen kuin oli Jyväskylän maalaiskunta, niin se oli... Vai onko se Jyväskylän kaupunginosa vai maalaiskunta? Kaupunginosa. Joo. Kaupunginosa. Ja tota... piti hetki miettiä. Onhan se. mitä mä siitä kerron? Siellä on monenlaisia alueita. Et siellä on niinku semmoista omakotitaloaluetta, rivitaloa. Siellä on niinku ostarialue ja se Kuokkalan keskusta, missä on sit vähän niinku kerrostaloja enemmän ja tälleen. Ja siellä mä oon niin kuin nuoruuteni. Se on mulle semmoinen kyllä tosi rakas mesta ja tavallaan kaikki mitä siellä on kokenut ja nähnyt. Niin. Ja sitten jos on Jyväskylä, niin kuinka kaukana Kuokkala ja Kortepohja on toisista? No ne on niin kuin ihan silleen tavallaan niin kuin tälleen. Toisella puolella. Että siinä välissä on niin kuin Kuokkalan silta, joka vie sitten kaupunkiin ja sitten tavallaan niin kuin sen kaupungin takana on Kortepohja. Niin just. Ja miten se lenkki rupesi muodostumaan sitten? Ei se ehkä mun kohdalla ikinä tavallaan alkanutkaan sen kummemmin, että jos sä mietit tavallaan vaikka, miten mä Allunkaan on ja Asse ja näitte niin kuin Ruben ja näitte, niin se meni oikeastaan silleen, että mä asuin niin Kuokkalassa Nenäniemessä ja kyllä niin kuin Allun tunsi jo ennen periaatteessa sitä, kun mäkin aloin tekemään niin kuin musaa, silleen vähän sen tunnettiin kaverin kautta. Mm. Ne muutti sitten niin kuin Nenäniemeen Asse. Sitten niinku yksi Janne, joka tekee Van Hagen nimellä Mouhouksessa musaa ja Allu, ne muutti aikuiset nimeää lapsensa Gettomasaksi ja Van Hageniksi. Joo, tämä sama herra. Niin, ne muutti siihen niinku parin sadan metrin päähän siitä, missä mä asuin. Jos 2017 ehkä, 18-17. Ja sitten mä niinku aloin hengaan siellä. Ja sä oot ollut silloin parin hypän? Joo, mä oon ollut jotain semmoista. Sä oot syntynyt 97. Joo. Joo. Ja sit vaan jotenkin siellä silleen niinku meillä klikkas ja musan suhteen ja kaiken muunkin suhteen. Olitko tehnyt jo itseksesi ennen sitä? Oli joo ja tein niinku aktiivisesti silloin myös. Että mä tein sit vähän niinku eri tyyppien kanssa vielä silloin. Tai siis oikeastaan Aaron ja Veetin kanssa, että Aaron kanssa me tehdään edelleen. Mut sit mä aloin silloin sen kautta niinku tavallaan tekee musaa niinku myös Allu ja sitten Rubenin kanssa ja Assen kanssa ja silleen varmaan niinku Asse on iso osa syy siihen, miksi mä vaikka laulan nyt paljon. Et se oli mulle silleen, että hei, sulla on hyvä ääni, että alan laulaa. Mä näin äsken ton Black Flagon, mä en tiedä, onko se tehnyt muita, mutta se oli tehnyt haastattelun sen Molly Bros jätkien kanssa. Kuuntelin sen haastattelun. Joo, se oli mahtava siinä. Kun se kuunteliko sitä haastattelua? Joo, joo, kokonaan. Joo, se oli vittu hyvä mun se mielestä. Se oli tosi hieno. Siinä oli niin mahtavaa se, että mä en ole mikään räppäri, bro, mä oon laulaja. niin, eikö niin? Silleen, siisti jotenkin, kun jossain vaiheessa se oli. En mä tiedä, jossain vaiheessa jengi oli silleen, että kun ne räppäs, ne oli silleen, että en mä mikään räppäri. Mutta oli jotenkin siisti, että se switchasi se vähän niin kuin silleen, että todella mä oon laulaja. Joo, ja sitten vielä se, että, niin kuin, että mä oon about that life, että, niin kuin, että joo joo, kaikki tää räppilife ja kaikki tää, että kyllä mä siinä oon messissä, mutta mä en oo mikään vitun räppäri, että jep, mä oon laulaja. Jep, joo, se oli hyvä haaste. Se oli siisti ja sitten niin kuin, siinä oli niin paljon semmosia tasoja, että tietyllä tavalla pääsee tarkkailemaan jotakin, kyllä niin kuin, okei, tämä nyt on kokonaan erilainen maailma ja koko eri juttu, mutta tämän ohjelman idea on myös, että tämä sallii sivureittien tekemisen, mutta mä oon nyt viime aikoina katsonut tosi paljon jotenkin, ajauduin semmoisia, ehkä mä sanoin siellä sun kuuntelutilaisuudessa, kun juteltiin, että mä ajautunut johonkin lokeroon, että mä katsoin YouTubesta vaan ihan tosi paljon noita Amerikan drill-räppäreiden jengisotia niin, sä puhuit juttuja siihen. Ja sitten noita britti-hommaa. Mulla on ollut lapsesta asti semmoinen juttu, että mä niin kuin olen etsinyt mediasta
uutisia rikollisista ja sitten mä etsin niiden kasvokuvia, että ne. Onko niiden silmissä jotain niin kuin sellaista ja sitten mulla on semmoinen joku juttu. Mutta se on vaan niin super mielenkiintoinen siinä Black Flag-jutussakin, kun siinä niin kuin koko ajan siinä haastattelussa leijuu päällä semmoinen joku, on asioita, joita me ei kysytä sulta ja on asioita, joista me ei puhuta ja sitten on jotain asioita, joista me vaan niin kuin puhutaan muiden suulla, että muut ihmiset väittää susta tai teistä tällaista ja muuta, niin se on niin superkiennostavaa, miten se niinku keskustelu pyörii sen jonkun kuuman kiven ympärillä. Joo, ja sitten jotenkin, mä toki olin kuullut sen Flakon biisei silleen, mutta sitten kun se haastattelun jälkeen, mä olin, että okei, vitsi, sitten mä menin heti kuuntelemaan sitä ja sitten nyt mä oon kuunnellutkin paljon. Ja se EP-hän oli ihan tosi hyvä. Joo. Ja kun ottaa huomioon, että se on niin kuin itsenäisesti tehtyä, tosi junnu ja kaikki tekijät, jotka siihen osallistuu ja muuten. Niin siinä on vaan joku tunne ja karisma, mikä puree hyvin. Ja hieno ääni sillä. Joo. Okei, mutta sitten niin kuin, noin asioilla on tapana monesti käydä, että tapahtuu joku tollainen niin kuin yhdessä tekeminen tai joku, että, niin kuin, että se tietyllä tavalla se huomio saadaan kiinnitettyä ja se todisteet oli vähän niin kuin semmoinen juttu. Niin melkein ensimmäiset jutut sen jälkeen, kun tuli sitten sun omat ensimmäiset sinkut, niin niissä se niin kuin räpin määrä tippui jo tosi paljon. Joo, siis niin se oli. Ootas, mikä on se, millä on neljä kirjaiminen nimi? Ei aina. Eikö, mikä se on? Nyt ja heti, mitä sä meinaat? Joku artisti vai? Ei, kun sun biisejä. Nyt ja heti, ja mikä muu tuli samaan aikaan? No se tuli se EP, se missä oli Onneton ja Nyt ja heti, ja sitten oli pari muutakin semmoista. No, siellä oli kyllä vielä räppi. Siellä oli vähän räppiä, mutta se alkoi mennä jo enemmän. Joo. Sitten niin kuin, ja Öisin oli myös. Öisin, ja siinä alkoi olla niin kuin R&B-viboja. Joo. No joo, R&B:t siinä oli paljon. Joo. Oliko tämä sulle tietyllä tavalla, tuliko nämä asiat sulle sitä myötä, kun sä aloit jo huomaamaan, että haa, mua kuunnellaan, tai joku katsoo, mitä mä teen, tai muuta, vai oliko se jo aikaisemmin siinä, että sä tiesit, tai sulla oli haaveet siitä, minkälaista haaveet. Että sulla oli asioita, mitä sä halusit, tai millaisia asioita sä halusit tehdä. No, se on silleen, ehkä, pystynköhän mä jotenkin yksinkertaisesti selittää, en varmaan, mutta... Tuossa on kynään paperia. Joo, täkään siihen sen. Niin... Periaatteessa ne mun kaikki ihan ekat julkaiset, joskus mennään jonnekin vuoteen 2015-16 tai 16, niin ne oli silloin tosi herkkiä ja outoja ja melkein niin kuin rakkauslauluja. Ja sitten jotenkin se oli silleen vähän outoa ja erikoista niin kuin Jyväskylässä. Että jengi oli vähän silleen, että kuka tää, että miksi tää tekee tämmöistä, kun siellä oli jotenkin se räppi niin silleen. Ja... Sitten... Jotenkin sit se vaan niinku, mä tein niitä lisää ja sit mä jossain vaiheessa aloin vähän räppäämään enemmän ja sit ehkä todisteita oli semmoinen niinku, että mä olin silleen, no vittu, että no antakaa mä nyt vähän räppään sitten, niinku, et, tai silleen. Ja niinku iso kiitos Allulle siitä, että mä joskus sille heitin sitä kertsin niinku silleen puoli läpää, että hei miten sitä, onko sun todisteet, onko sun todisteet, se oli silleen, mikä toi, että vittu, joo. Ja sit mä olin silleen, että oikeesti, joo vittu. Että niinku tehdään se jeesus siinä niinku ihan älyttömästi mua. Ja sit se oli silleen, niinku, että vanheekin voi kuvaa videon tähän ja tehdään tää. Ja sit mä olin, vittu, okei, tehdään tää. Ja... Mut se oli sulle niinku selkeästi semmonen niinku harppaus tai steppi verrattuna kaikkeen siihen, mitä sä olit tehnyt ennen sitä. No joo, se oli selkeästi silleen, niinku tavallaan jos sä mietit sitä alkua, niin mä tein tosi semmosia niinku periaatteessa rakkausräppibiisejä tai rakkausbiisejä. Ja sit tulikin todisteita silleen. Ja se olikin vähän silleen, että okei. Ja sitten tavallaan kuitenkin tavallaan se pohja tavallaan kuitenkin mä koen, että mä oon eniten niinku oma itteni, kun mä puhun sitten jostain muusta kuin siitä. Onko sulla todisteet? Niin, siitä, että kuinka paljon niin. Sulla on todisteet. Niin. Mutta kun tää on nyt ilmiö, joka saa mut niin suunnattoman iloiseksi tässä. Mä juttelin Melon kanssa vähän aikaa sitten, niin puhuttiinko me tästä? Mutta se on tehnyt nyt levyn, joka ei ole mitään tekemistä rapin kanssa. No jo näin mä oon ymmärtänyt. Joo, se lupasi, että se tulee vieraaksi, niin ehkä näistä puhutaan sitten tarkemmin, että niin joskus tässä loppukeväästä tai alkukesästä uudelleen. Mutta et se sanoi, että se haluaa tehdä nytten jotain, joka tuntuu siitä omalta ja se ei niinku tunnu yhtään vangilta millekään menestykselle, mitä se on tehnyt aikaisemmin. Ja sitten musta tietyllä tavalla se Black Flag, kun mä en ole mikään räppäriläppä, meni vähän siihen samaan niinku tietyllä tavalla, että tai niinku ottaa tietoisen valinnan astua pois niistä jotenkin helpoista askelista. No joo, mä en ikinä tavallaan
tietoisesti ala tekemään jotain. Mm, niin että en mä ole silleen, että niin kuin, ainakaan, että lopetan nyt vaikka räppäämisen, vaan enemmänkin silleen, hei vitsi, että mä haluan laulaa. Niin, kun ehkä se on, mikä siinä kiehtoo niin kuin ulkopuolisen näkökulmasta, että ihan sama, onko se tietoinen valinta vai ei, mutta silti kuitenkaan se, mistä sä oot saanut vaikka silmäpareja tai jotain kiinnostusta tai odotusta, niin sä et anna sen kahlita sitä, mitä sä haluat tehdä seuraavaksi. No ei, se olisi ihan, se olisi ihan mahdotonta. Kun toihan tapahtuu niin isolle artistille, niille tulee yksi hittilevy tai kaksi hittilevyä ja sitten ne saattaa tehdä 20-vuotisen uran tehden sitä samaa musiikkia. Se kuulostaa aika hurjalta. Sillä voi tehdä tosi paljon rahaa, mutta mä en tiedä, onko se kiva duuni. Varmasti on erilaisia artisteja. Jokaisella on tavallaan se oma paikkansa, minkä ne täyttää. Ja ehkä jotkut myös tajuu silleen, no vittu, että ehkä mä teen sen. Ehkä mä oon tää tyyppi, joka tekee näitä. Ja, mutta ehkä se, niin kun, jos sä oot sen kanssa ok ja sä haluut sitä, niin mikä siinä? Onko sulla vielä pikkukaupunki-identiteetti? Mitä sä meinaat sen? Kun sä tuut Helsinkiin, niin tuut sä silleen iso kylille. Kyllä mä tuun isolle kirkolle. En mä tiedä. Varmasti joo. Mutta oot sä nyt sitten seuraava, kun sä räppäsit tai lauloit jossain biisissä, että jengi kyselee, milloin mä muuten Jyväskylästä, niin oot sä nyt sitten seuraava, että kun Aleksi kerkesi räppää niin kauan siitä, että mä muuta ikinä Jyväskylästä, ja sit mä laitoin joskus, en mä tiedä, johonkin Instastoriin tai johonkin, että olisikohan se Aleksi tulossa käymään Helsingissä, ja sitten jengi laittoi, että mitäs vittu on muuttanut Helsinki jo kauankaan sitten. Joo, niin se on, mutta kyllä se vaan viihtyy siellä Jyväskylässä. Ai joo, okei. Okay. Siellä se on nyt. Onko siellä käppä siellä? On, joo. Koska sä muutat? Nyt on tullut silleen vähän semmoinen, että mulla on silleen niin kuin tavallaan mielenkiintoinen, tai en tiedä, onko se mielenkiintoinen, mutta erikoinen suhde jotenkin silleen, että Stadin kanssa, että mä aina nuorena kävin täällä tosi paljon, ja tää oli mulle semmoinen niin kuin joku mielenkiintoinen ja uskomaton paikka, ja semmoinen, niin kuin, että vitsi, että täällä tapahtuu, ja täällä on siistejä ihmisiä, siistejä kauppoja, ja siistejä taloja ja kaikkea, ja niin, että aina silleen, niin mun sisko asui täällä yhdessä vaiheessa, mä olin sen luona usein, ja sitten mä tein mun friendin kanssa syyslomalla semmoisen reissun tänne, ja mä olin aina silleen, että sit kun mä pääsen tänne, niin sit se on siinä. Ja sit tavallaan niin mussaan kautta ja duunien kautta silleen, sitä alkoi sitten käymään täällä enemmän. Ja mitä enemmän sitten kävi täällä ja silleen, niin vaikka mä oon niin aina jotenkin rakastanut Jyväskylää, niin sitten tavallaan se rakkaus vaan kasvoi tavallaan siinä, kun tajusi jotenkin joitain asioita silleen, että miksi siellä on niin hyvä olla sitten kuitenkin. Että minkälaista asioista elämänlaatu, niin arkilaatu muodostuu. Ja, mut nyt taas on kyllä silleen ollut semmoinen olo, että kaipaisi jotain muutosta. Et mäkin olen 24 vuotta asunut Jyväskylässä, niin ei mulla ehkä ole semmoinen olo, että mä tarviin muuton Helsinkiin, mutta mä ehkä tarvin muuton, että mä kaipaan jotain. Tämä on myös niin kuin jännä asia. Ehkä tämä liittyy vähän niin kuin koronan jälkeiseen maailmaan ja niin kuin ehkä maailman kehittymiseen muutenkin sekä ennen, niin kuin ennen koronaa ja koronan aikana, mutta se, että nykyään asuminen jossain tarkoittaa koko ajan enemmän ja enemmän uusia asioita. Että sanotaan, että vaikka sulla on musiikkiura Suomessa, niin se ei estä sitä, että sä asuisit Rotterdamissa. Niin. Että se, niin et se on paljon enemmän, niin se on helpompaa ja mahdollisempaa kuin mitä meidän mielet vielä hahmottaa sitä. Niin, siis mikä? Se, että niin asua jossakin muualla, vaikka sä teet, vaikka sanotaan julkista tai no siis ehdottomasti, duunia. Joo, ja siis sehän siinä jotenkin on. No toki, kyllä niin nyt jos itse on tänne muuttumassa, niin kyllä mä tarvin tavallaan niin duunin myös sit mukaan tänne, eli mä tarvin työskentelytilaa ja mä tarvin Aaron ja Aaron teitte nyt on koko levyn uudelleen. Joo, tää on tehty sinne, että Aaron Broidi on soittanut muutaman soolon siihen, mutta musiikkipuoli on musiikillisesti joo, se on sun ja Aaron. Joo, kyllä. Ja voiko sanoa, että se on melkein yhtä paljon Aaron levyä kuin se on sun? Ehdottomasti. Siis ihan täysin. Ei sitä voi jos niinku silleen sanoa, että se olisi jo, mutta se on meidän levy. Joo, kun siinä on niin paljon. Ehkä me säästetään, joo, mä haluan säästää siitä levystä puhumisen myöhemmäksi. Mennään siihen myöhemmin. Ja tämä on mun mielestä, tämä liittyy artistihaastatteluihin yleensä, mutta mä puhuin sun kanssa, ja mä puhuin sun managerin Saaran kanssa tästä haastatteluasiasta, ja sitten puhuttiin, että milloin tehdään haastattelu. Niin mulla on ollut aina tärkeää, että tekisi haastattelut silloin,
kun ei ole niin kuin varsinaisesti mitään myytävää. Ne. Niin sitä on mun mielestä hauskaa, että me tehdään tämä kuitenkin jo sen verran aikaisemmin, että ihmiset ei voi kuunnella sitä ne. Vielä. Mutta joo, mennään siihen levyyn vielä kohta, tai mennään siihen myöhemmin lisää. Mutta tuosta niin kuin pikkukaupunkimentaliteetista tai siitä niin kuin isolle kirkolle tulemisesta, tuntuuko se sulle tietyllä tavalla, niin kuin, onko se disadvantage vai niin kuin advantage? Niin kuin, saat sä siitä henkisesti, onko se sulle vähän niin kuin altavastaaja-asema vai onko se sulle silleen, että tää on jotakin, mitä muilla ei ole? Se, että mä oon Jyväskylästä. Niin. No siis ehdottomasti se on niin kuin hyvä asia. Joo. Tai sitä mieltä mä oon. Mä oon miettinyt sitä myös niin kuin musiikillisesti tai kulttuurin tekemisen näkökulmasta, kun Helsinki on kuitenkin aina ollut Suomessa vähän niin kuin oma paikkaansa. Ne. Että onko helpompaa tehdä musiikkia suomalaisille jostain muualta kuin Helsingistä? Hyvä kysymys. Mutta kyllä mä niin kuin toivon silleen, että se mun jyväskyläläisyys kuuluu mun musiikissa muussakin kuin mun äänessä tavallaan. Että siinä myös on jotain semmoista, että onhan siellä esim. Paljon enemmän luontoa tavallaan nähtävissä kuin täällä. Ainakin jos on tässä ihan ydin. Niin jotenkin senkin mä oon jotenkin halunnut tavallaan, että se jotenkin kuuluisi siitä. Joo, kyllä mä luulen, tai että siinä on varmaan aika paljon sellaisia tasoja, joita on hankala sanallistaa tai hankala osoittaa sormella, mutta kyllä musta tuntuu, että siinä on paljon semmoista, niin kuin, jos kärjistetään, että niin kuin Helsingissä asuminen tai helsinkiläinen kulttuuri on jotenkin kaupunkilaista kulttuuria ja sitten suomalainen kulttuuri on jotenkin semmoista niin kuin aika aakeita laakeita, jotain semmoista, niin kyllä noissa uusissa biiseissä ja uudessa musiikissa on mun mielestä paljon jotain semmoista, mitä mun olisi hankala nähdä, että se tulisi Helsingistä tietyllä tavalla. No, ehkä ihan hyvä niin. Mutta niin kuin ton uuden musiikin ero sitten siihen, että siinä olisiko siinä, niin kuin, voisiko laskea ehkä puolessa toista biisissä on jotain räppiin viittaavia, niin kuin, siis silleen, niin kuin, melkein tilitysräppiä, mutta sekään ei ole välttämättä. Niin. Et siinä on ehkä niin kuin, sanotaan 10-20% ja 10% räppiä siinä koko levyllä. Joo, varmaan 10-15. Okei, jos saisi tehdä räppilevy, niin sitten sä voisit sanoa, että mä tein räppilevy. Nyt sä et ole tehnyt räppilevyä, niin mitä sä sanoisit, mitä musiikkia? Älä kysy, en tiedä. Yritä. Lauri Haavia. Okei, hyvä. Mitä vaikutte? Okei, mä kerron muutamia. Mä istuin Ahopellon kanssa ne. Siellä kuuntelutilaisuudessa. Ne. Niin artisteja, joita meillä tuli mieleen sen levyn aikana. No. Beck. Ei sano mulle mitään. Eikä. Siis semmonen niinku jenkki, tosi iso indie-nimi, niinku 1996-2015 jotain. Okay. BSK. Okei. Okay. Eels. Ei sano mitään. Okei, hyvä. Sitten Neljä ruusua. No se sanoo, mutta joo. Ja, mutta siinä on niin paljon erilaista musiikkia siinä levyllä, niin. Että se oli mikä oli mun mielestä niin siistiä, että siinä on niin paljon erilaisia biisejä, erilaista musiikkia, että, se ei, niin kuin, että siinä on niin kuin, tietyllä tavalla skenejä tai maailmoja, joista jokainen olisi voinut olla niin kuin yksi temaattinen levy tietyllä tavalla. Hyvä. Sitten ootko sä nähnyt sellaisella elokuvan kuin Magnolia? Eh. Okei. Okay. Se on hyvä, että me ollaan löydetty referenssejä. Joo, ja niin sit mä voin olla se, että mä en ole ainakaan sieltä niitä ottanut. onko sulla jotain selkeitä asioita, joita niinku, ei mitään kohti sä oot mennyt. Yksi, mistä me ollaan vuosien ajan lähetelty toisillemme juttuja, on ollut Bonnie-Iver asiat. Että se on niinku semmoinen artisti, josta me ollaan molemmat tikattu. Kyllä. Mitä muita sulla on ollut semmoisia, jotka on, sanotaan vaikka näin, ketkä muut on puhunut sun mielestä musiikissa tai luonut tunnelmia, jotka on sulla ollut silleen, että mä haluaisin tehdä jotain tällaista? Tän levyn yhteydessä vai ylipäätään? Ylipäätään. No Bon Iver on semmonen, joka on ollut silleen iso. Sitten Mä heitän tämmösen paketin sulle, kun Bon Iver, Himi, The Weeknd, Jyväskylän räppi. Ja J. Karjalainen. Aika hyvä. Mikä on sulle se Himi siinä? Tai mitä Himi sulle on? No, kyllä se on varmaan semmoista niinku Razor Blade Lovea, että semmoista raastavaa rakkautta.
Niin onhan siinä niinku... Mutta ei ehkä, niinku, ei varsinaisesti ehkä tällä levyllä, mutta muuten. Ja jos sen ajattelee vaan niinku ton Razorblade-laava-asian kannalta, niin onhan siellä sitä, vaikka se ei niinku juuri mistään kohtaa kuulosta musiikillisesti. No ei. Samalta, mutta et niinku molemmissa voitaisiin juoda viiniä ja polttaa röökiä ja olisi ikävä jonnekin. Se on aina hyvä. Niin. Myös Paprun eka levy on muuten sellainen. Se on totta. Onks Papru ollut sulla niinku tyyppi? Oo, ollut kyllä iso. Lisätään se tohon listaan. Niin. Jos on suomalaisia niinku poikia, jotka puhuu tunteista musiikissa, niin ehkä viimeisen 10 vuoden aikana voi joo, olla siis aika hankala väittää, se, että mä muistan jo silloin, kun Malarien pelko tuli ja sitten mä halusin olla seuraava paperitee. Ja sitten mä tein semmoista samanlaista runomussaa silloin ja sitten joku baaris tuli mulle, että vittu sä matkit paperiteetä. Sitten mä olin silleen, että enkä matki, että mennään ulos selvittää. Sitten se oli silleen, että okei, ei me sitten ikinä menty, mutta kyllähän se äijä oli ihan oikeassa. Oot sä sanonut sille jälkeen, mä muistat se, kuka se oli? Kyllä mä muistan, kuka se on. Ja jos se katsoo tätä, niin se oli ihan oikeassa. Mut ihan sama. Toi crazy. En mä hyväksynyt sitä silloin. Niin, ja siis mahdotonhan se on siinä tilanteessa hyväksynyt. Mutta mä oon miettinyt tosi usein sitä, vaikka musiikin tekeminen ja visuaalinen suunnittelu ei ole varsinaisesti hirveän saman linjan, niin molemmat on luovaa tekemistä. Sun pitää keksiä ideoita ja modi, niin kuin tietyllä tavalla muokata ja yhdistää näitä. Niin mä muistan, mä tein joskus silloin nuorempana, kun mä tein enemmän graafista suunnittelua, mä tein yhden jonkun asian. Se oli niin kuin itse asiassa paikallisen laskettelukeskuksen, snoukkakeskuksen nettisivu. Sitten mä tein sen ja mä näytin sen vielä mun kaverille, joka oli myös tehnyt sivuja, ja sitten se vaan lähetti mulle tämän linkin. Miksi sä teit kopion tästä sivusta? Ne. Oli vaan ollut yksi ihan superhieno sivu, ja sitten mä olin ajatellut ensin, että mä vaan inspiroidun siitä, ja sitten mä vaan yhtäkkiä huomasin, että mä yritän saavuttaa sen. Mutta tekisikö sä nyt silleen? En. Nyt mä yrittäisin napauttaa itseäni sormille, jos mä huomaisin kopioivani jotakin suoraan. Että hetkinen, että ei tästä ole mitään hyötyä. Että vaikka mä onnistuisin tekemään täyden kopion tosta, niin se ei niinku... Ja musiikissa on vielä mun mielestä tärkeämpää, että kun mulle musiikissa kaikista tärkeintä on se, että pengotaan sitä, mitä kaikkea voi tehdä. Niin kuin, että onko tällaista tehty aikaisemmin tai näin. Ja totta kai, ei kukaan pysty välttämään inspiraatioita, mutta just esimerkiksi toi, että jos sanoo inspiraatiolistan, niin sitten jo pelkästään se, että se lista, vaikka se olisi 5 nimeä, josta olisi otettu hyvin suoraan vaikutteita, mutta jos se inspiraatiolista on eri kuin kellään muulla, niin siitä tulee jo erilaista musiikkia. Niin, pakko se inspiraatio jostain, se tulee aina. Että, mutta kyllä mä niin kuin luotan siihen, että se jostain kuuluu. Jotkut asiat on vaan semmoisia, että et ehkä niitä ei itse kuule, mutta hyvä esimerkki on muistaa, kun Shampoota biisi tuli. Sitten mun mutsi oli mulle silleen, että erilainen biisi. Sitten mä oon, niin joo, sit se vaan, mutta ihan sun kuulunen biisi. Ja sit, niin kuin, että jostain se kuuluu kuitenkin se tavallaan se jokaisen artistin identiteetti. Että niitä vaikutteita väistämättä saa ja se on hyvä niin, mutta... Tai sanotaanko, että jostain se kuuluu se jokaisen hyvän artistin identiteetti on mun mielestä myös, niin kuin, enkä mä edes mieti ketään yksittäistä artistia, mutta on myös artisteja, joiden musiikissa kuuluu se, että otetaan tietyllä tavalla referenssi. Että oli sikaiso biisi tää Jenkeissä ja nyt tää on iso ja tää niin kuin rytmi on nyt iso ja muuta. Ja sitten tehdään periaatteessa, että on niin kuin imago ja vaikka ääni. Mutta sitten se, mitä sijoitetaan sivusta, niin se voi olla mitä vaan. Niin, silloin on vähän jo ehkä sitten myöhäistä. Niin, tai sitten se on niinku eri peli. Sitten ehkä pelataan niin, jotain muuta kuin niin musiikin. No tekemään. Joo, ehdottomasti se on eri peli sitten. Mutta, joo, oliko sulla joku kysymys? Mä enää muista. Kun se oli ehkä niin jotenkin just liittyen tohon, että kuulostaa sulta tai kuulostaa niin kuin joltain tunnistettavalta, niin se oli jotenkin niin siistiä siinä levyä kuunnellessa, että se menee niin moneen paikkaan, mutta sitten se tuntuu, että se on jotenkin koko ajan ankkuroitunut samaan paikkaan. Mahtavaa. Ja että se, että siinä niin kuin, että biisi ei kokenut olevansa velkaa edelliselle biisille sitten, niin kuin, että nyt mä vein sut tällaiseen tai mä näytin sulle tällaisen mestan, nyt mun pitää turvallisesti pitää siellä samassa, vaan se voi tehdä jotain muita asioita. Siihen mä pyrin, tai siis, että se on albumi, tai silleen, että... Kuinka pitkä se on? 10, en mä tiedä, 10 biisi, en mä tiedä, mitä se olisi. Joo, yli puoli tuntia varmaan. Joo, varmasti, mutta kyllä tää oli niinku mun elämässä eka projekti silleen, että mä olin silleen, että nyt mä rakennan niinku tavallaan albumi. Että jokainen biisillä on niinku oma paikkansa ja ne on niinku, tarina kulkee siinä
mukana. Ja, et, aika opettavainen se on ollut. Kuinka paljon se oli sitä, että sulla oli joku viva, josta sä haluaisit puhua, tai joku tunne, josta sä haluaisit puhua, ja sitten juttelit Aaron kanssa, ja sitten aloitte rakentaa siihen meininkiä, ja kuinka paljon se oli sitä, että Aaro oli silleen, että mulla on tämmöinen niin kuin matto, että mä oon joskus tehnyt tällaisen vibin? No, kyllä mä varmaan niin kuin toin sen aina sen periaatteessa sen ekan niin kuin jutun pöytään, ja sitten me lähdettiin yhdessä siitä tekemään. Että tämähän oli silleen erilainen albumi, että Silmätkin albumissa oli ensinnäkin useampia tuottajia ja varmaan jokainen sieltä on periaatteessa, Silmätkin biisi on silleen, että mulla on ollut periaatteessa joku tuotanto jo. Ja sit mä oon tehnyt siihen biisin periaatteessa tai kertosäkkeen ja sit on lähdetty muokkaamaan. Mutta tällä levyllä, niinku, ehkä siellä on pari biisiä, missä tää ei toteutunut, mutta melkein uskaltan sanoa, että joka biisissä jollain tapaa, niin se oli silleen, että mä oon aika himassa ehkä hakenut soinnut. Melodiaa, kertosäkeä, ehkä teksti, sit studiolle. Onko ollut sellaisia, jotka on lähtenyt teksti tai idea tai tunne ilman mitään melodiaa vielä siinä vaiheessa, että mä haluan puhua tästä asiasta? Tai... On, joo, ja oli mulla siellä sellaisia niin kuin myös aiheita, mistä mä halusin puhua. Ja, mä rupesin sitten miettimään, että oliko siinä joku semmoinen... Kyllä ne on varmaan tällä levyllä... No siis joitain biisejä oli just silleen, että me saattiin olla studiolla Aaron kanssa, tehdä jotain toista, sitten mä olin silleen, että mä rämpytän vähän tätä sähkökitaraa, että löytyykö tästä jotain, ja sitten on lähdetty siitä, mutta suuri osa on kyllä silleen, että mä oon tullut soinuille, ja sitten Aaron on saattanut sitten niin kuin siinä hetkessä heti, niin kuin, että hei, miten se olisikin nää, noi oli tuossa edellisessä biisissä, ja siinä edellisessä, sitä no ei. Mutta tollahan on aika hirveä vaikutus, tai siis älyttömän iso vaikutus lopputulokseen, että meet sä selaamaan tuottajan biittikansioita, ja tekemään niiden päälle, vai että lähteekö se niin kuin musiikin lopullisesta esittäjästä itsestään se mikä tahansa niin kuin alku siellä, niin silloin aikamoinen ero siihen lopputulokseen. No oo, nyt on just silleen vähän, että vittu, jos olisi jotain hyviä taustaa, niin sendikä. Okei. No ei, mutta silleen, että... Ei, mutta että toi ihan niin kuin aalto. Vähän, niin siis, niin kuin mä oon just puhunut tavallaan siitä, kun jengi on, että sä et enää räppää tai jotain tälleen. Ja sit mä oon silleen, että no vitsi, et on tuntunut vaan jotenkin hyvältä ilmasta itteensä laulamalla. Että en mä tiedä, miltä musta tuntuu, no kyllä mä ehkä tiedän, mistä huomenna tuntuu, mutta niinku puolen vuoden päästä. Että sama vähän niinku tossa, että musiikkiakin voi tehdä eri tavalla tavallaan. Että sit se myös, että jos sä aina noudat sitä samaa, niin sit se ehkä se tuotekin on aina sit vähän niinku pikkuhiljaa. Miten se sanotaan, että... Idiotismia on se, että tekee samoja asioita ja olettaa eri lopputuloksia. No joo, se käy varmaan tohon myös. Sä et ois kuitenkaan tehnyt mitään silleen, niin kuin periaatepäätöstä. Onko vielä edelleen mahdollista, että joskus tulisi vaikka Lauri Haam räppi EP? Vai kiinnostaako esimerkiksi räppi enää lainkaan? Kiinnostaa ehdottomasti. Joo. Ja vielä tohon edelliseen niin kuin silleen nojate, että ei... Mutta kyllä on myös niinku tavallaan tekijöitä, joilla varmaan se niinku tapa toimii vaan se joku. Et ne on löytänyt sen jonkun tavallaan semmoisen, että tämä on se mun juttu. Et ei, se niinku otta, ei siinäkään ole tavallaan yhtä tai oikea tapaa. Mä oon ehkä vaan semmoinen tyyppi, että mä tarviin tavallaan sitä semmoista niinku pientä muutosta ja semmoista ärsykettä ja tavallaan haastoa tai jotain semmoista, jotta se myös pitää mut mielenkiintoisena. Yksi sellainen asia, mikä mulla pyöri koko ajan mielessä sitä kuunnellessa oli, en mä tiedä, säkin saatat tietää jotain niitä tyyppejä, mutta on semmoinen, nyt semmoinen poikien porukka, joka on perustunut sen kuin Jäbät ja tunteet. Joo. Niin sit mulla oli koko ajan mielessä, kun kuuntelin sitä levyä, että haa, Jäbät ja tunteet. Okay. Ei siis se niiden podcasti, vaan että ilmiönä miehet ja niiden tunteet. Nee. Onko tämä ollut jotenkin sulle semmoinen asia, että se on luonnollista puhua, vai onko se ollut myös semmoista, että näistä asioista olisi hyvä, kun puhuttaisiin enemmän? Onko siinä ollut semmoista niin kuin tavoitetahtoa taustalla? Onko jotain, mitä sä haluat tehdä tai sanoa tuolla? No mä oon siis aika pitkään käynyt niin kuin terapiassa ja mulle se jotenkin... Oliko kynnys mennä? Ei. Tai en mä muista. Siitä on niin kauan aikaa. Ehkä mä olen jotenkin ollut silloin sit semmoisessa tilassa, että vittu, jos tää nyt auttaa, niin sit mä meen. Mikä ikäinen sä oot? No mä oon ekan kerran ollut joskus niinku ihan yläasteella. Oot sä ollut teinirakkari?
Mikä? Teinen raggari. Mikä se on? Siis niin kuin heitellyt jotain pyöräteliä näitä bussin seiniä. No ei mieltä ehkä ihan semmonen ole, mutta on sitten vähän jotain muuttunut tehty. Mut niin, yläasteikäisenä jo. No joo. Mut sitten ehkä vasta isommin sit siinä niinku 15-16. Enkä mä oikeastaan puhu niistä missään sen kummemmin, mutta niin ehkä mä oon oppinut sieltä silleen myös sitä. Ja sitten jotenkin mulla on aina ollut semmoinen niinku äiti, kenelle mä oon tiennyt, että mä pystyn niinku puhumaan. Mä tapasin sun äitin siellä juhlissa, ihana ihminen. Kyllä. Katsotaan, jos mä saan noin filmikuvat takaisin, niin siellä voi olla kiva kuva teistä auringonlaskussa. Mahtavaa. Mutta joo, siis ihmeellisen oloinen ihminen, siis joo, tosi kiehtoinen. Se on ihan maaginen. Niin jotenkin tavallaan ollut aina semmoinen, niin että voi puhua ja voi tuntea. Mutta totta kai kyllä sitä niin sitten, ei sitä siinä, kun sä teet sitä biisiä tavallaan, niin sä oot silleen, että eihän mulla ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin puhua näistä. Mm. Että mistä mä edes puhuis, kun mä en puhu näistä. No kyllähän sä voit valita puhua jostain. Mut, en mä, niin, kai mä voin, mutta sit taas ei se tunnu. Mm. Mutta ehkä se kertoo niistä syistä, miksi sä teet sitä musta. Niin. Josta mä tuun tavallaan siihen sitten, että ei mua jännitä tai pelota tehdä tai sanoa tai jotain, mut oon mä nyt ollut muutamien biisien kohdalla silleen, että ja myös tälläkin levyllä on biisejä, josta mä oon silleen, että vitsi, että ai niin, tähän tulee myös ulos. Mm. Että en mä mieti sitä silleen, että sit kun se H-hetki tulee tai mä soitan jollekin sen, niin sit onkin silleen, että ai niin, vitsi, että okei, no. Mitäs kaikkea tuolla levyllä on? Siellä on puhelu sun mummon kanssa vai ja keskustelu mummin kanssa nyt jo rauhainen muistolleen nukkunut pois. Ehdottomasti. Sä puhut sun äitisuhteesta siellä tai äidistä jotain asioita. Tai siis jossain kohtaa niin kuin jotain äiti jotain. Tai sitten mä sekoitan siihen, kun sä puhuit ennen kuin se levy laitettiin puhumaan, kun sä puhuit asioista, jotka on vaikuttanut sun. No joo, mä saatoin kiittää niin kuin tavallaan joo. Äiti. Mä rupesin miettimään, onko siellä levyllä. No ei varmaan sen suoranaisesti tavallaan niin kuin en puhu äitistä, mutta kyllä varmaan niin kuin perhe on kuitenkin silleen, tai se nuoruus on jotenkin läsnä siellä sitten ja toki äiti siinä mukana, mutta pitää ihan hetki miettiä. Mutta että siellä se kirjo asioista, mistä puhutaan, on aika laaja. Joo. Että siinä on niin kuin semmoista jotenkin päiväkirjamaista tai semmoista niin kuin tietyllä tavalla, että jos se on teemalevy, niin sitten se on teemalevy niin kuin jostain sun pään sisältä tai sillä tavalla. Joo. Kyllä se varmaan on jonkinlainen, mitä ikinä teemalevy tarkoittaa. Mm. Mutta on se semmoinen niin kuin leikkaus tavallaan niin kuin sinne aika kauas nuoruuteen. Sitten tavallaan niin kuin tähän viimeiseen pariin kolmeen vuoteen. Nykyhetkeen ja varmaan vähän tulevaisuuteen myös. On silleen nuoren miehen välitilinpäätös. Ehkä. Mitä sekään meinaa? Niin, joku semmoinen niin kuin katselmus tietyllä tavalla silleen, että istuu jossain saunan terassilla ja käy läpi. Että itse mä menin ihan lukkoon. Mä rupesin oikeasti miettimään, että oliko siellä sanoinko mä äitiä jossain niissä. No, se oli äiti, kenestä mä lauloin sinne yhdessä biisissä. Että kyllä se silleen tavallaan on niin kuin niin. Joo, voi olla, että mä muistan väärin, mutta mulle jäi jotenkin se varmaan myös siksi, että teidän äiti oli siellä paikalla, mutta jotenkin sen niin kuin läsnäolo jäi kaikumaan itselle mieleen siinä. Mutta okei, sä oot hengannut niin kuin silleen sekä niin kuin skeittiporukoissa että semmoisissa niin kuin räppihengausmeiningissä kuitenkin hyvin silleen poikaporukoissa. Mm. Niin onko sulle musiikin teko, tai miten sun suhde siihen sosiaaliseen piiriin, onko sulla ollut helppo puhua omista asioista tai jostain vaikeista asioista kavereille muutenkin, vai onko musiikki ollut sulle tapa tehdä sitä tavalla, mitä niin muut sosiaaliset suhteet ei ole mahdollistanut? No siinäkin on varmaan sellainen tavallaan niin kuin ikä vaikuttanut, tai sille, että ei sitä nyt varmaan nuoruudessa niin kuin osannut tai uskaltanut hirveästi puhua. Mm. Mutta mä oon ollut jotenkin aina kuitenkin vähän semmoinen, että vitsi, jos mulla on joku ollut päässä, niin mulla on niin vaikea sit niinku jotenkin elää, jos mä en sitä sano. Hmm. Tai jos mä en puhu. Tai silleen, että mä oon jotenkin
oppinut aika nuorena heti se, että se puhuminen kyllä auttaa, mutta sekin on ehkä muuttunut vähän muotoaan tässä jotenkin, että joo, varmaan tuossa niinku parinkympi tavallaan niinku alussa ja ennen sitä, ja niin sitä puhuukin tosi paljon frendeillä, mutta nyt mä oon ehkä jotenkin vähän kasvanut siitä silleen, niinku, että mä oon jotenkin vähän silleen, että mä käyn ammattilaisella puhumassa ja sitten tavallaan, kun mä oon frendien kanssa, niin sit mä niinku saan siitä jotain muuta. Mm. Että mä en jotenkin, mä tiedän, että mulla on ystäviä, jotka kuuntelis ja auttais ja onkin kuunnellut ja auttanut. Mm. Ja yhtä lailla mä oon heitä varten siinä, mutta sitten jotenkin se hetki, mulle se ystävän kanssa ole, niin kuin se hetki on jotenkin niin arvokas, että jos me ollaan jotain tekemässä yhillä tai urheilemassa tai jotain mitä ikinä, niin sitten mä jotenkin haluan nauttia siitä hetkestä. Ja mä en ehkä jaksa mennä sinne syvään päätyyn, mutta toki on kausia, että mullakin on ollut pitkä syksy tässä ja pitkä kevät silleen, niin kyllä mä oon sitten niinku puhunut myös, kun on ollut silleen, että pakko näitä on tietää, vaikka näin ehkä ihan täysin kukaan ei voi ymmärtää, mutta jos se auttaisi. Mutta ehkä just toi, mitä sanoit siinä alussa, että haluaa niinku puhua tai lähestyä vähän jotain muita asioita, että ammattilaisten kanssa puhuu niitä, niin sitten ne ei välttämättä, että ne voi olla myös usein niin kuin saman asian käsittelyä eri näkökulmista tai eri tavoilla. Että tietyllä tavalla se terapiapuhe on jostain, niin kuin, että siinä puhutaan syvistä asioista, mutta sitten se ystävien kanssa hengailu voi tietyllä tavalla käsitellä samoja asioita tai itsessä samoja tunteita, vaikka se käsittelytapa onkin ihan erilainen. Siis joo, ehdottomasti. Ja kyllä sitä niin kuin joskus silleen on myös niitä hetkiä, että no, kai sitä joskus löytää semmoista samaistuttavaa myös sieltä, että okei, että friendilläkin on ollut vähän samanlaisia ajatuksia tai huolenaiheita ja tälleen. Ja mutta en mä tiedä. Ehkä sitä on jotenkin kuitenkin vähän yksi niiden joidenkin asioiden kanssa. Ja sitten jotenkin jättää ne sitten johonkin. Mä oon joskus runopoika-ikäisenä kirjoittanut itselle ylös, että kaikki on yksin, mutta helpottava asia on se, että kaikki on yksin. No siis, jep. Että siinä on niinku tämmönen niinku yhteisöllinen kokemus. Jep, ja no vittu, kaipa mä niistä puhun sitten myös aika julkisesti noissa biiseissä, että kyllä se varmaan niinku, mulla ei ole mitään niinku ongelmaa ois puhua. Ja mä myös uskon ja luotan siihen, että niinku ihmiset, kenen kanssa mä oon tekemisissä, niin nekään ei koe, että mulle olisi niinku vaikea puhua. Mutta kyllä mä myös oon jollekin frendeillä ollut silleen, että hei vitsi, että mä kuuntelen, mä autan, mä teen parhaani, mutta silleen, että mä oon tehnyt myös, mä oon käynyt jossain puhumassa, että se voisi myös auttaa sua. Mutta mä tiedän, vittu, se ei ole helppoa eikä, ja niinku vaikea päästä, ja se on oikeasti ongelma. Joo, siis nythän niin kuin tällä hetkellä, mitä mä just luin eilen, että terapeuttia tarvitsevien ja tarjolla olevien terapeuttien määrässä on tällä hetkellä ihan vitumoinen kuin. Mulla alkaa, mä oon käynyt siis vuosien varrella kans lukuisia, tai en lukuisia, mutta mä oon käynyt eri terapeuteilla eri vaiheissa, välillä pidempiä, välillä lyhyempiä jaksoja, mutta mä en ole ikinä käynyt niin kuin Kela-terapiassa. Niin nyt mulla ensi viikolla ensimmäinen se psykiatrivierailu, ja niitä pitää olla 2 kuukauteen 3, kun tehdään se Kela-päätös, niin kaikki, kenen kanssa mä oon jutellut tähän mennessä ja miten mä oon niinku vaan lähestynyt sitä asiaa, niin mulle suurin haaste tulee olemaan se terapeutin löytäminen. Kaikki muu siinä struktuurissa on helppoa. Mutta että tämä on ollut kiinnostava ilmiö, niin kuin joo, miesten kulttuurissa varsinkin, mutta sitten myös rapin sisällä ja sitten Jenkeissä esimerkiksi niin kuin mustan nuorison ja niin kuin mustan kulttuurin sisällä, että esimerkiksi Charlemagne the God, se radiojuontaja, on silleen, että se tyyli niin kuin melkein minkä tahansa klipin mä sanon, niin jossain vaiheessa ottaa puheeksi mielenterveysasiat ja terapiastigman poistamisen. Että tää on nyt jotenkin tuntuu, että tää on tosi tervetullut ja pitkään odotettu muutos. Just tää jäbät ja tunteet ilmiö, tai mä laitan ton sun levyn siihen samaan juttuun. Tai niin kuin yleensä vaan se, että tuntuu, että junnut tai miesjunnut, pojat, uskaltaa puhua enemmän ja enemmän siitä, että
niin kuin on muitakin vaihtoehtoja pelata tätä elämää, kuin näytellä koko ajan vaan silleen Iron Mania. Niin. Mikään ei tartu ja mikään ei satu, jos sattuu niin vitun nössä. Jep. Joo, se on aika vaikeaa. Niin, ja se, että, niin kuin, että kuinka iso, mäkin olen kasvanut pikkukaupungissa, että kuinka iso taakka siihen on tehty niin kuin mihinkään johonkin silleen pehmeyden spektriin tai sellaiseen niin. Asioista puhumiseen spektriin, että niin kuin hyväksyttävät keskusteluaiheet on ollut kaasari ja röökipoltto. Jep. Onko musiikki sulla asia, jolla sä pystyt tekemään erilaisia asioita ja sitten niin kuin tietyllä tavalla kussakin elämäntilanteessa tutkimaan sitä, vai onko sulla ajat, tai ehkä näin ei ole myöskään poissulkevia, onko sulla jotain semmoisia niin kuin pitkän aikavälin keloja tai mihin se vasta, miksi sä teet musiikkia? Miksi mä teen musiikkia? No, itse asiassa mä olin just tuossa sunnuntaina pienessä krapulassa heräsin ja jotenkin muutenkin ihan vittu huono päivä jotenkin. Sitten mä olin silleen, että vitsi, että mä tarvin jotain. Sitten mä soitin Aarolle. Ja me ei ole siis tehty mitään uutta musaa pitkään aikaa. Mä en ole tehnyt varmaan, niin kuin, en ole äänittänyt uutta kappaletta tänä vuonna. Milloin toi levy on tehty valmiiksi? Se tuli varmaan valmiiksi tuossa maaliskuussa, okay. Silleen niin kuin mastereineen. Niin just, mutta et se on nauhoitettu viime vuonna? Joo, varmaan jotain on tehty tänäkin vuonna. Joo, joo, mutta pääasiassa viime vuonna. Niin, sitten mä olin Aarolle silleen, että hei, pitäisikö mennä studiolle? Eikä mä olisi siellä käyty nyt niin kuin maaliskuun puolen väliin varmaan. Sitten se oli silleen, että mennään vaan. Sitten mä olin silleen, että nice, että tsekataan huomenna. Mm. Että ei, niin kuin, mä olin vähän silleen, että ei mitään, niin kuin, mennään vaan. Sitten mulla oli 2 päivää studiolla maanantai-tiistai. Sitten mä laitoin eilen Aarulle viesti, että hei, vittu oli kivaa. Et varmaan sen takia. Hmm. Että se on vaan vittuun kivaa. Mutta ei se ole aina kivaa. Mutta ehkä se on semmoinen asia, mikä antaa niin paljon itselle. Oliko se tässä tilanteessa kivaa siksi, että se sai sut unohtamaan sen fiiliksen, mitä sulla oli sunnuntaina, vai siksi, ei, että ei ollut mitään, sitä? Ei, mä ehkä se pohjatarina oli, ehkä se ei liity oikeastaan mitenkään tavallaan edes siihen. Niin kuin, että ei se mussaan teko vie pahaa oloa välttämättä pois, mutta se voi tuoda hyvää oloa. Mm. Ja semmoista, niin kuin, että hei, kyllä mä vähän osaankin jotain. Tuliks niissä maanantai-tiistai-touhuissa sellaista, jota ei olisi voinut olla noilla levyillä? Eikö tolla levyillä? Itse asiassa tuli, joo. Haluatko mä soinin? Laita näyte jostain. Ei, ei. Okay. Voit laittaa mulle jälkeen. Joo, en joo. Varmaan laita. Mutta se on, musta tuntuu ulkopuoliselta, että se on hyvä merkki, mutta se on varmaan tekijänä mielenkiintoinen merkki, että sä menet vähäksi ajassa tekemään, että haa, nyt tuli taas jotain uutta. Tai että meni jonnekin suuntaan. Joo, ja en mä tiedä. Siis se on vaan kivaa ja mahtavaa, että se tuntuu, tai niin kuin, että kyllä siitäkin pitää olla silleen kiitollinen tavallaan, että on löytänyt myös asia, niin kuin, että on intohimo. Mm. Et niin hyvässä ja pahassa. Niin, ja mikä sen parempaa, jos joku vielä kuuntelee. Ja, vielä kun vähän inspiroituisi ja alkaisi itsekin tekemään, jos on vähänkin semmoinen fiilis. Onko sulle musiikin tekeminen osa sun terapiapalettia? En mä tiedä, on se varmaan. En mä tiedä, tavallaan pohjautuuko sekään siihen niin kuin täysin, että no hei, no vittu, on se varmaan. Nyt kun mä taas mietin. Sekin vaihtelee. Välillä se on sitä, että nyt on niinku, mun on pakko saada ulos tää tunne. Ja ehkä mun on pakko myös puhua jollekin tai jostain asiasta. Ja tää on se tapa, millä mä pystyn puhumaan siitä. Mä en ehkä muuten sitä osaisi tehdä. Ja niin. On se varmaan, on se niinku, on se myös sitä. Niin musiikissa on kyllä se kiinnostava ulottuvuus, että sen sisällä pystyy sanomaan niin kuin tosissaankin ja osoitettuna asioita, joita ilman taustamusiikkia tai ilman niin kuin runollista poljentoa olisi tosi hankala sanoa ääneen. Jep. Mut tuli sitten samaan aikaan semmoinen olo jotenkin, että vittu, että
että kaikessa niinku, tai kun parasta se onkin, niin kyllä mä sitten niinku eilenkin mä kävin tuossa lounaalla ja sitten siihen tuli just Aaro ja itse asiassa Pyry ja sattumoisia. Musiikin tekijöitä. Niin, ja mä söin siinä sushia ja sitten ne oli, alkoi puhua musiikista ja sitten mä hetken kuuntelin ja sitten mä olin että äijät, voinko mä puhua jostain muusta? Että onko mitenkään mahdollista? Ja sitten ne oli vaan silleen, ai joo, mistäs me puhuttais? Sitten Pyry heitti, puhutaan autoista. No okei, puhutaan autoista. Niin, kyllähän joskus tuntuu myös, että ei liity vaan musiikkiin, vaan silleen tekemiseen. Että kuinka paljon se, että kun siitä tekemisestä puhutaan, niin paljon, kuinka paljon se rupeaa syömään siltä, mitä loppujen lopuksi tehdään. Että jos se niin kuin kolutaan tyhjäksi. Että on pakko, niin kuin, mullakin on niin kuin paljon niin kuin tavallaan, tai no paljon, mutta niin kuin muutamia tosi hyviä frendejä, joilla ei ole niin kuin minkäänlaista kosketusta musiikkiin tavallaan, paitsi ehkä sit tavallaan se niin kuin meitsin juttu ja sitten no vapaa-ajalla niin kuuntelee musiikkia, mutta silleen niin kuin tarvii myös sitä niin kuin kaikkea muuta. Mm. Kaikkea muuta silleen niin kuin, että se pitää olla tasapainossa. Joo, ja tämä vanha viisaus niin kuin jotenkin levyjen tekemisestä, että jos ei levyjen tee, niin kuin levyjen välissä tee muuta kuin kiertueita, ja laulaa niitä edellisen levyjen biisejä, mistä vitusta siitä seuraavalla levyllä puhuu. Niin, pakko elää. Niin. Pakko elää. Mutta toi on mun mielestä kiinnostava toi steppi, mitä toi, tai yleensäkin erilaisen musiikin tekeminen, tai yleensäkin se, että jos nousee tai tulee esiin jostain tietystä vähän niin kuin musiikin portista, ja sitten lähtee siitä pois, niin se vie sulta vähän niin kuin valmiin käsikirjoituksen pois. Mä puhun nyt siitä, että jos sä vaikka sanotaan suomiräppäri Suomessa, niin se on tehty niin monta kertaa, että sulla on tietyllä tavalla selkeitä polkuja siitä, miten sitä tehdään, miten se vuosirytmi tekee, niin kuin näin, ja minkälaista se homma on. Ja sitten, jos sä vertaat jotain, että, niin kuin, että sä oot suomiräppäri, tai sä oot ollut joskus joku CMX, tai Eppu Normaali, tai Zen Cafe, tai Neljä Ruusua, tai jotain, niin se tietyllä tavalla artistina oleminen ja se musiikin tekeminen prosessi ja muu, niin se on paljon erilaista. Nyt tuntuu, että sä oot vähän niin kuin työntänyt itseäsi mielenkiintoiseen paikkaan sillä, että kun sä oot astunut pois sen rapin sisältä, niin sulla ei olekaan enää niin selkeitä vastauksia siitä, miten asiat pitää tai kuuluisi tehdä. Niin. No tossa oli myös tavallaan silleen, että myös niin tavallaan eri sukupolven artisteja periaatteessa myös, mitä sä mainitsit, niin että tavallaan myös alaki ja niin kuin on muuttunut myös tosi paljon. Ja se, että miten sitä tehdään ihan niin sikana, joo. Että mä en tiedä, onko sillä enää mitään väliä, mitä musaa sä teet tavallaan, että et mahtavaa, jos pystyy olemaan jotenkin niin kuin uniikki tässä alalla ja menee jostakin, mistä kaikki ei mene. Mutta mä en tiedä, onko sillä genrellä enää mitään merkitystä siinä. Niin, ehkä toi uniikki on se avainsana, koska niin, kapasiteetti yksikkö. Ei vaan siis se, että niin kuin se, että niin kuin, että tietyllä tavalla, jos ajatellaan sitä kohderyhmää, että sä voi myydä tota levyä vaan silleen niin kuin, uusinta suomiräppiä nyt. No ei. Soittolistan kuuntelijoille. Niin. Ja tuolla on ihan vitusti Suomessa ihmisiä, jotka ei ole koskaan kuunnellut Lauri Haavia tai niitä ei ole koskaan kiinnostanut Lauri Haavia, jota mä ajattelen, että niillä olisi vitun hyviä syitä olla kiinnostuneita tosta levystä. Niin. Niin, no se on totta. Ehkä se onkin vähän semmoinen erikoiskulma siinä. Mm. Mutta sitten jotenkin mä kuitenkin luotan siihen, että ne, jotka ainakin on mua jo kuunnellut, niin ne löytää mut tavallaan tosta levystä yhtä lailla kuin. Joo, täysin samaa mieltä. Että, mut se on totta tavallaan, että uusille kuulijoille, vaikka ne olis mun musaa kuullut, ne on saattanut kuulla mun nimeen, ja ehkä ne on sen ympärille sit kuullut tavallaan sit suomiräppäri tai jotain. Ja voimme sitäkin olla, jos niin, en tiedä, jos joku niin haluaa. Tai silleen, että niin ehkä se onkin semmoinen vähän, että miten se sitten heille. No, se varmaan tulee aika yllätyksenä sitten se levy heille, jos se ei ole aikaisemmin mua kuunnellut. Mulle ehkä siistein taso tai siistein ulottuvuus siinä levyssä oli sellainen, tämä on siis vain graafisen suunnittelujuttu, että kun me katsotaan karttoja, kun me katsotaan karttaa 4 metrin päästä, niin me nähdään valtion rajat, me nähdään jotain tällaisia, sitten me mennään 2 metrin päähän, niin me nähdään isoimmat kaupungit ja kaikkea, niin sitten mitä lähemmäs me mennään, sitä enemmän informaatiota me saadaan. Ne. Niin tuossa levyssä oli mun mielestä se, että jos sitä katsoo, tai siinä on niin paljon erilaisia biisejä, että on myös erilaisia hetkiä, mutta siinä oli paljon semmoisia hetkiä, että kun sitä kuunteli tai niin kuin katto kaukaa, ne, niin se kuulosti ihan silleen,
joissakin kohdissa silleen niin kuin suomi-pop-radiomusiikin. Niin. Niin kuin, että jos mä mietin viimeistä 25 vuotta tai 30 vuotta, kun mä oon kuunnellut suomalaista popmusiikkia, niin se välillä kuulosti täysin siltä. Mm. Mutta sitten kun meni lähemmäs tai pysähtyi kuuntelemaan lyriikoita tai niin kuin jäi siihen tietyllä tavalla siihen tilanteeseen sisälle, niin sitten sieltä löytyikin se, että se oli... Se saattoi välillä kuulostaa musiikilta, jota tehdään popmusiikin vuoksi. Mm. Tiedätkö, että on biisileiri ja on 20 jätkää ja mulla on tämmöinen hyvä huukki ja mulla on tämmöinen hyvä A-osa ja kuka kirjoittaa tähän tämmöiset lyriikat. Niin kuin semmoista nyt niin kuin mä yleistän ja kärjistän semmoista, niin kuin, että on olemassa semmoista musiikkia, jota kukaan ei ole ollut innoissaan sen biisin tekemisen aikana. Niin se saattoi kuulostaa niin kuin silleen nopeasti kuunneltuna semmoiselta radiopopilta, mutta sitten kun sitä pysähti kuuntelemaan, niin tajusi, että se niin kuin syvyystaso oli ihan eri luokkaa. Että mikään juttu ei ollut siellä itsekseen. Sitten mä muista, olisikohan se ollut Papru vai kenen kanssa juteltiin siellä, niin joku sanoi, että joo, mutta että jos sä kuulit tämän levyn puoli vuotta sitten se versio, mikä sitten oli olemassa silloin. Se oli Papru, joo. Niin, että tämä oli ihan eri musiikkia ja ihan eri juttu, että tuntuu, että sen jälkeen siihen on vaan menty sisälle ja tavalla kuorittu tasoja siellä. Joo, ja se oli, siihen tuli aika paljon passoa, synää ja säröä niin tässä kevään aikana. Että jotenkin tuli semmoinen olo, että jotenkin halusit vielä, haluttiin niinku Aaron kanssa tuoda tavallaan sitä silmät kiinni. Tavallaan, että vähän niinku sieltä vielä tavaraa siihen joukkoon. Et meillä oli tavallaan se tämmönen, mutta sitten me haluttiin siihen vielä levittää nää silleen, että se jotenkin tuntui vaan oikealta siinä. Ei voi musta sanoa, että se on niinku vaikea levy, mutta se on palkitseva levy. Niin. Tai musta tuntuu, että jos sille antaa aikaa, niin se palkitsee sitä. Toivotaan. Siinä just, mistä mainitsin eilen sitä Fintelligence-haastattelua, niin ne. Sitten Elastinen ja Iso H kertoi siitä, että 20 vuotta sitten, kun niillä oli tullut se, onko se Tän tahtiin vai mikä se niiden tokalevy on? Ne. Ei se ole Tän tahtiin. Ei, Kokemusten summa. Kokemusten summa ehkä. Niin sitten, että niille oli räppärit tullut silleen, että mitä vittua, että onko teille syntikoita teidän biiteissä? Että se oli ihan silleen, että kun oli ollut pelkkää sample-biittiä ja niin kuin, rappi oli ollut tietty ne. Asia, niin sitten jengi oli ollut ihan niin kuin silleen, että te väitätte toimivan jossain rapin alueella, teillä on syntikoita. Joo, ne oli varmaan ihan todella poppimaisia silloin. Niin. Ja sitten se on hauskaa, että niitä on aina syytetty silleen kaupallisuudesta ja semmoisesta niinku popille kumartamisesta, mutta onhan se tosi tosi puhtaasti ja puritaanisesti räppiä. Ei siellä ole mitään semmoisia niinku hirveästi mitään R&B-huukkeja eikä semmoista niinku ei siellä, fiittejä eikä sellaista, että se on kuitenkin semmoista... Niinku ehdottomasti kyllä se renessanssi ja Kokemusten summa levy on itsellekin ollut silleen niin kuin. Ja just tuntuu, että renessanssi on nyt niin kuin vuosien jälkeen niin kuin vähentänyt vihaajia vuosi vuodelta. Onko sillä ollut sitten jotain vihaajia? No on varsinkin silloin. Okei, okay, mä oon varmaan vaan niin nuori tavalla, niin, että mä en ole nähnyt sitä. Kun silloin oli kaikki noin reppuräppijuttuja, semmoinen okay. Rudi ja Karrikoira okay. ja niitten semmoinen niin kuin tietty meno. Ja sitten okay. Fintelligenssit oli sitä niin kuin duurakia ja kahdeksan niin, ja niin. tuulihousuja ja muuta. Okay. Ja sitten siinä oli niin kuin tätä jakaumaa. Okei, okay. aivan. Toi onkin muuten mielenkiintoista, että kun mä taas on sen verran vanhempi, että mä oon innostunut suomi-räpistä just silloin. Niin kuin... No, mä muistan, kun se Fintelligenssin Voittamaton sikku tuli, niin se oli jotain, mitä mä en ollut ikinä ennen kuullut. Että mä tiesin vaan joku Hausmyllyn ja ne. Raptorin ja tuollaiset. Sitten yhtäkkiä se, että hetki, että joku räppää suomeksi, mutta ei vitsaile. Ne. Niin se oli jotain, niin sitten silloin kiinnostui suomi-räpistä tosi paljon, niin siinä oli selkeät semmoiset polut. Että oli just niin kuin Fintelligenssi ja sitten oli jotain, myöhemmin tuli Kapasiteettiyksikkö ja myöhemmin tuli sitten tietenkin Cheekit ja muut. Ne. Mutta että sitten että siinä alkoi tulla tosi nopeasti semmoinen kahtia jakautuminen, että oli silleen räppipäätä ja sitten vähän niin kuin hoppipäätä, mitä ikinä se meneekään. Niin mikä puuhalaajat, joku se käytti niin, joskus sitä sanoa. Niin, puuhalaajat, joku reppuräppärit ja se meno ja sitten oli tuommoinen niin kuin jengi, joka halusi koruja. Joo. Tossa ei tainnut olla ollenkaan fiittejä tuolla levyllä. Joo, ei ollut. Oliko se niin kuin asia, jonka sä päätit etukäteen, vai ei vaan missään vaiheessa tullut tarvetta, että tähän pitäisi tulla fiittejä? En mä sitä ainakaan etukäteen päättänyt, mutta jossain vaiheessa mä vaan niin kuin silleen jotenkin, en mä tiedä, ei ollut ehkä semmoinen niin kuin jotenkin olo, että olisi ollut mitään biisiä, mihin mä olisin ollut silleen, että okei, tää tarvii fiitin tai tässä pitää olla fiitti. Ja sitten ehkä
Tuo on kuitenkin niin, niin henkilökohtainen levy, niin sitten mä jotenkin ajattelin, että mä vaan voin sen tarinan niin kertoa tässä tapauksessa. Oot sä nyt sellaisessa tilanteessa, että ennen kuin levy on julkaistu, niin sä voit sanoa itsellesi, että sä oot tyytyväinen riippumatta siitä, että miten se lähtee? Tai joo, ehdottomasti. Et mä oon antanut ihan kaikkea. Se on aika turvallinen fiilis varmaan. Vai? No, joo, ehkä sen fiiliksen on silleen vähän niin kuin, se on tuolla jossain niin. Jo. Että en mä ole silleen niin kuin enää. Tai se oli vaikeeta se irti päästäminen. Se on aina vaikeeta. Mm. Ja varmaan tuossa levylläkin on kyseisestä aiheesta jotain, mutta niin kuin. Niin, no on siinä semmoista turvaa sit, kun sen irti päästään ja on silleen, että noni, se on nyt siinä. Mm. Mutta ei sitä ehkä enää mieti silleen. Koska toi on mun mielestä niin täydellisesti sellainen levy, että tai että se edustaa sellaista levyä, että se niin kuin voidaan ottaa tosi monella tavalla vastaan, niin mikään niistä ei yllätä. Niin. Että siitä voi tulla tosi iso suomipop-levy tai semmoinen, niin. Että niin kuin ihmiset löytää sen eri suunnista. Niin. Tai sitten siinä voisi käydä niin, että vaan jotenkin silleen räppipäät menee ja kuuntelee silleen, että tämä ei ole räppiä. Niin. Ja sitten, niin. Mutta että se on ehkä itselle se, mistä tuossa on niin kuin eniten fiiliksissä, on se, että A, se on niin korkealaatusta, ja B, että se korkealaatuisuus tulee siitä, että se uskaltaa astua tietyllä tavalla joidenkin annettujen niin kuin raiteiden tai niin kuin semmoisten valmiisten rännien ulkopuolella. Mm. Niin se, koska se on mun mielestä usein iso osa musiikin ongelmaa, että sä kuulet ne referenssit niin selkeästi, että tämä pyrkii osallistumaan samoihin bileisiin tai samalle keskustelulle, tai niin kuin soittolistalle kuin tämä. Niin tossa oli tosi vähän sitä. Ja sitten siinä tuntuu olevan mun mielestä tosi vähän sellaista, että mä haluan kuulostaa jotenkin tältä päivältä. Että se kuulostaa musiikilta ja sen vaikutteita niin kuin monista eri ajoista, mutta se ei yritä olla jotenkin. Jep, ehdottomasti. Kuten kukaan muukaan, sä et ole juuri 2 vuoteen melkein päässyt keikkailemaan. Mm. Monta keikkaa viimeiseen 2 vuoteen? Pääskö viime kesänä? Viime kesänä oli jokunen, alle 10 varmaan vuodessa ollut kuitenkin. Aika vähän. Mm. Sun kuunteluista on varmaan tullut melkein isompi osa koronan aikana kuin ennen sitä. Mitä meinaat siis? Tai siis mä ajattelin, että niinku, ei välttämättä kuuntele, mutta sun tietoisuus. Että niinku ihmisiä, jotka tietää sun musiikin, no joo. Että ne on voinut koronan aikana lisääntyä aika paljon. No niin, en mä tiedä. Mä ehkä ajattelin, että se olisi taas toista päin, kun ei ole keikkailu, niin. Tai että kyllä se keikkailu on aika isossa osassa. Se on tosi isossa osassa, mutta samaan aikaan sulla on ollut matkua, joka on voinut löytää semmoista niin kuin hidasta häntää tietyllä tavalla. Voi olla. Mutta tämän, ehkä mun pointti on siinä se, että sun artistius on osunut aika semmoiseen niin kuin nivelkohtaan. Se kerkesi saada vähän konetta käyntiin ja sitten kaikki vietiin pois. Jep. Ja nyt sitten vähän niin kuin uudelleen käynnistäminen. Joo. No ei, joo, se ei kyllä naurata, vaikka naurahin sille, mutta ehkä sille jotenkin koittaa sitä lieventää, mutta on se ollut tietenkin rankkaa. Tuliko paniikki? Oliko musiikki siinä vaiheessa kerennyt keikkailu olla jo sulle niin kuin tärkeä toimeentulon muoto? No, oli se niin kuin ainut, mutta kyllä se oli niin kuin vähän niin kuin se kesä pedattu silleen, että, niin että nyt sitten louhitaan sitä ja syksy ja kaikki muut. Ja mutta vittu, no, selvitty, ei tässä sitä olla. Tämä niin kuin korona-aika kertoo jotain semmoista yhteisöllisyydestä kyllä, että jos miettii se, mitä yksittäisille ihmisille korona on tarkoittanut, jos olisi poistanut ne seuraukset kaikilta muulta ja laittanut vain yhdelle ihmiselle kerrallaan kaiken sen paskan, mitä korona on aiheuttanut, niin kuin jotenkin hulluksi tulemisia ja tyyliin itsemurhia ja kaikkea olisi luultavasti ollut aika paljon enemmän. Joo. Sitten kun voitu katsoa ympärille. Niin, mutta sekin on masentava tavallaan, no ei masentava, mutta sitten sitä kuuli tavallaan sitä, mutta tämä on meillä kaikilla. Sitä kommenttia kuuli. Niin. Ja se on ihan totta. Se on ihan totta ja niin kuin silleen päivän päätteeksi mulla on ollut kaikki ihan hyvin. Että kyllä tämä on osunut vielä pahemmin joihinkin tyyppeihin. Että me ollaan Suomessa ja silleen, että tässähän mä oon. Ja Suomessakin on jengiä kuollut tarpeettomasti. Niin, tai silleen, että niin kuin, että jotenkin mä en oo missään vaiheessa jaksanut vittu alkaa niinku valittamaan. Totta kai se on tuntunut pahalta ja näin, mut silleen, että se on kuitenkin ohimenevää jossain vaiheessa. Ja
sit joillain on kuitenkin niin paljon paskempi tilanne. Mm. Et mulla on kuitenkin ollut ihan ok tilanne. Ja silleen, että ei mulla ollut niin kuin hätää. Mm. Joo, ja sitten ehkä just se, että kun on itse jotenkin niin sille laaja-alaisesti kulttuurifani ja kulttuuritekijöiden fani, niin sitten joutuu aina välillä vähän ravistelemaan sitä, että niin joo, että lähtökohtaisesti kuitenkin, totta kai kaikissa kulttuuritasossa ja kaikissa tekemisissä on tasoja, että on ihmisiä, jotka tienaa tosi paljon ja sitten on vitusti ihmisiä, jotka tekee tosi paljon, mutta ei välttämättä tienaa vielä juuri mitään ja muuta. Mutta että se, että jotenkin siinä aina välillä havahtui, kun katsoi ystäviä ja tuttavia, joilta meni kaikki duunit keikkailuun muiden kanssa, niin sitä aina pystyi jotenkin muistuttamaan tai niin, että niiden lähtökohta verrattuna moniin muihin ihmisiin, joiden elämään on myös vaikuttanut nämä oudot asiat tosi paljon, niin tässä ollaan kuitenkin vähän silleen niin kuin voittajalähtökohdista, lähdetään niihin vastoinkäytöksiin. No ehdottomasti, ehdottomasti. Te olette perustanut live-bändin niin kuin nyt tänä aikana, tai kasannut siellä monihenkinen bändi. Mä plus 3 soittajaa ja miksaaja, eli meitä on 5. Hmm. Ja mitkä soittimet lavaa? Siellä on rumpali, bassisti, kitaristi, mutta jokainen tekee vähän niin kuin muutakin. Niin että tavallaan, et meillä on rummuissa tavallaan myös niin kuin moderneja soundeja. Sähköpädit. Joo, ja taustanauhaa. Ja sitten bassisti soittaa kiipparia ja kitaristi soittaa kiipparia. Ja silleen semmoinen niin kuin moderni, mutta klassisilla elementeillä. Ja sitten kun lähdette kiertämään ja muuta, niin toi livenä soittaminen ja se, niin sehän voi alkaa taas sitten syöttämään feedback-loopia siihen, miten seuraavalla kerralla tekee musiikkia. Ja niin se voi olla ja siis vittu, mä oon siitä kyllä superfiiliksi siitä keikkailusta tai siis siitä meidän keikasta, että se on jotenkin, se kuulostaa kyllä hyvältä. Mm-hmm. Ja hauska story, mä oon siis perustanut ton bändin flyereille. Mä laitoin Jyväskylään 10 lappua. Kaupungille? Joo, tai niin kuin siis vähän eri mestoihin. Hmm. Että etsitään soittajia. Kirjoititko sä oman nimesi siihen? No joo, mutta tosi pienellä. Että en mä niin kuin larpannut sillä mun nimellä niin, siinä silleen. Niin. Että siellä oli sitten jossain lukijat ystävää ja terveisiä, että Lauri Haa ja näin. Ja siinä oli sähköposti, että siinä oli kitaristi, basisti, pianisti, rumpoli tai jotain tämmöistä. Ja sitten alkoi tulla sähköpostia. Tuliko siinä soittonäyttäjä vai lyhyt esittely, että mä oon tällainen no, tyyppi? No parhaimmillaan siinä oli itse asiassa yksi just Miska, joka on mun bändissä, niin se laittoi semmoisen setin, missä se soittiko se mun 2 vai 3 biisiä ja kaikilla eri soittimilla periaatteessa semmoisen niinku ihan show. Ja mä olin vaan silleen niinku, että okei, moro, että missäs meet? Ja näin ja siis on kyllä hieno nähdä, kuin hyviä vittu soittajia Jyväskylässä on. Ja sä et tiedä niistä ketään? No Miska mä tiedin silleen niin kuin kasvoilta ja vähän niin kuin mä tiedän, että se on musapiirissä, mutta en näitä muita, enkä suurinta osaa muutakaan, että kyllä niitä hakemuksia tuli silleen, että siinä sai pari kuukautta niin kuin pähkäillä. Ja kaikki Jyväskylästä? Oli muutamia jostain muualtakin. Mutta bändissä? Kaikki bändissä on nyt, paitsi että yksi muutti nyt Tampereelle, mutta Jyväskylästä. Mutta bändillä nimi? Se on meikäläinen, niin mutta sitten mut sille yhdessä Lauri Haavia. Ei, et meikä, mut sille toki me ollaan niinku samaa jengiä samalla viivalla sille, että en mä halua ajatella jotenkin, että se olisi vaan niinku, että ne on mulla soittamassa. Mä muistan tosta niinku bändin kanssa soittamisesta ja siitä meningistä mä olin aikaisemmin samalla työhuoneella Elias Guldin kanssa siinä Bengerkadulla. Joo, Kalliossa. Joo. Ja sitten se oli ollut viikonloppuna jossain kiertueella tai jossain, ja sitten maanantaina pidettiin taas debriefingiä, että miten viikonloppu on mennyt. Ja se oli aivan silleen silmät kiiluu innoissaan siitä, että se oli löytänyt viikonlopun keikalla sen rumpalin kanssa jonkun semmoisen jutun, että sillä oli pikkuhiljaa keikka kerralta alkanut kertymään, että siinä kohtaa biisiä, kun se lähtee joku, niin kuin säkeistö muuttuu kertsiin, niin se rumpali tekee semmoisen tietyn kierron, ja sen kierron aikana se lyö peltiä semmoisella niin kuin zup! Tyyppisellä äänellä. Ja sitten se oli niin kuin alkanut pikkuhiljaa rakentumaan sen aivoihin, että aina siinä kohtaa tulee se. Ja sitten se alkoi niin kuin koodautumaan sen kehoon esiintyessä, että kun se esiintyi, niin se teki periaatteessa sen äänen sieltä. Okay. Ja sitten ne ei ollut koskaan puhunut siitä sen rumpalin kanssa niin kuin ääneen, mutta että se oli vaan niin kuin pikkuhiljaa ruvennut ruokkimaan toisiaan. Ja sitten ne oli ollut jossain keikalla. Ja kun se oli aina tehnyt sen kehojutun niin kuin liiottelemalla sitä ääntä. Ja sitten se rumpali oli alkanut saamaan siitä kiinni ja sitten oli ollut keikalla. Ja sitten
koskaan puhumatta yhtäkkiä kumpikin oli niin kuin komittanut 100% siihen ääneen ja sen esittämiseen, ja sitten se oli natsannut, niin sitten se oli niin kuin tyyliin muuttanut sille sen, mikä se biisi on ja miten se soitetaan ja kaikki tällainen. Okay. Että mitä enemmän vaan niitä kieltoja tulee, että kun on ryhmä ihmisiä, niin sitten se muuttujien määrä on niin kuin loputon. Ehdottomasti, joo, siis kuulostaa nyt meidän live helvetin hyvältä, mutta saa nähdä niin kuin, mihin se niin kuin muodostuu tässä kesä ja syksyn aikana. Oletteko soittanut vielä yhtään keikkaa? Yhden keikkaa. Missä? Seinäjoella. Lauantaina. Jossain pubissa? Nyt se. Ei, nyt loppuna. Ha. Me olisi semmoinen Mars-festivaali. Jännittikö? No vähemmän mitä mä olisin ajatellut. Kyllä mulla oli semmoinen fiilis, että mä oon reenannut niin paljon ja ukot on reenannut niin silleen. Ja soittiko te uutta levyä myös? Muutama julkaisematon, mutta niin kuin vanhaa ja uutta. Ja te olette tehnyt niin kuin bändiversiot Nyt ja Hetistä? Ja... Joo. Paitsi, että niin kuin me ollaan otettu Onneton ehkä niin kuin sieltä Nyt ja Hetistä vaan. Joo. Että sit Silmätkin levyltä aika paljon ja sitten uusia. Ja kuinka monta keikkaa näillä näkymin on tulossa seuraavan 3 kuukauden aikana? Mitähän niitä olisi? On niitä varmaan semmonen. Ja tossa niin kuin tällä kuun lopulla vähän niin kuin alkaa ja alustavasti on nyt ainakin keikkoa tuonne niin kuin johonkin syksyn puoleen väliin. On niitä varmaan 20 plus miinus. Hmm. It's nice. It's best. No niin. Koska... Tämä on munkin niin kuin eka. Niin, tämmöinen kunnon niin. Keikka kesä. Niin. Koska he sois? Sideways. Haa. Elikkä, olisiko se 13 tai? Aina kesäkuun aika alussa. Niin joo. Ja se on, onko se tänä vuonna siellä jäähalliympäristössä edelleen? Ei mitään hajua. Sekin on nyt, tämä on niin outoa, kun pääsee kaikkeen tuohon. Eiks niin? Uudelleen. Hurjaa. Jos niin kuin sille Lauri Haavo, mutta sitten Lauri Haavisto, niin mitä muuta sun elämä on kuin musiikkia? No se on... Mitä muuta se on? No se on niin kuin ystäviä ja perhettä ja urheilemista ja niin kuin hauskanpitoa välillä ja ehkä tykkään piirtää ja maalaa myös ja semmoista niin kuin ehkä mä vähän etsin sitä, että mitä se nyt toisi. Et mäkin olen vähän semmoisessa muutoksen vaiheessa elämässäni, että et mä yritän oikeastaan musan ulkopuolella tehdä mahdollisimman paljon asioita, mistä mä vaan tykkään ja mistä tuo mulle niin kuin hyvää fiilistä. Että silleen, mitä ne sitten ikinä on. Että ne voi olla tosi pieniäkin juttuja. Toihan on täydellinen tilanne, tai siis täydellistä tilanteen hyväksikäyttöä, että nyt tällä hetkellä toi musiikki antaa sulle vähän niin kuin vastauksen, mitä tekisi. Niin käyttää sitä kaikkea muuta aikaa sen etsimiseen, että niin. Mitä haluaisi tehdä tai niin. Mitä voisi tehdä. Et on mun niin kuin muissakin asioissa unelmia silleen, että tää on nyt se pääjuttu ja tätä tehdään, ja, mutta kiinnostaa paljon muutkin asiat. Jos mä muistan oikein, jos mä en ole ihan varma, musta tuntuu, että mun ja sun ensimmäinen kontakti on ollut se, että jävä on laittanut mulle Instagramissa viestiä, että miten tää juttu oikein menee, voinko mä äänestää sua eduskuntavaaleissa? Joo. Politiikkaan mä en ole vielä menossa. Mutta se ei ollut se mun kysymys. Mun kysymys oli sun niin kuin tietyllä tavalla yhteiskuntasuhde. Onko se asia, johon sä käytät sun aivokapasiteettia tai silleen mietit maailmaa ja miten se toimii? No... Väistämättä joo. Mulla on frendejä, joita se kiinnostaa enemmän ja välillä mä yritän keskustella ja kysellä niiltä näkökulmia asioihin, mutta ehkä mä vähän ajattelen silleen, että mä kannan oman vastuuni ja yritän niin kuin tavallaan sille tehdä tästä paikasta vähän paremmin. Mutta en mä ole mitenkään silleen niin kuin poliittisesti aktiivi. Tai... Tuskastele, että se maailma, ootko ollut esimerkiksi sota-ahdistunut? No totta kai, joo. Kyllähän se varsinkin siinä alkuun niin ahisti, mutta... Siitäkin sitten voi puhua ja jakaa ajatuksia ja varmaan se vieläkin ahistaa, ei se on niin hurja asia, että
Joo, jotenkin tuli siellä levyn kuuntelutilaisuudessa semmoinen fiilis, että siinä on jotain semmoista niin kuin tällä tavalla ikiaikaista, että niin kauan kuin historiaa on kirjoitettu, niin ihmiset on puhunut siltä, miltä niin kuin rakkaus tuntuu tai elämä tuntuu tai jotain muuta, että se on ihan sama kuinka paljon soditaan tai kuinka on ilmastokatastrofi tai jotain muuta, mutta se miltä ihmisistä tuntuu aivojen sisällä, niin kuin jotkut tällaiset ihmisenä olemisasiat, niin ne ei niin kuin koskaan menetä, että ne ei mene koskaan muodista. Jep. Että niille on niin kuin tietyllä tavalla... Välillä, en mä tiedä, onko nämä ääniä, joita synnyttää itse päässään, vai onko se ääni, joka kuuluu, mutta välillä tulee semmoinen olo, että ollaan jotenkin niin ahdistuneita asioista, että ei saa puhua mistään muusta kuin niistä asioista, joista ollaan ahdistuneita. Niin kuin just vaikka joku ilmastokatastrofi tai jotain muuta, että tietyllä tavalla, että millekään muulle ei ole jotenkin tilaa, koska hätä on niin suuri. Niin, no joo. Ja varmasti niin kuin on aikansa ja paikkansa tietyille asioille ja silleen. Mutta kyllähän niin kuin tommoset asiat tavallaan pistää ne omat ongelmat myös aika pieniksi. Et silleen. En mä tiedä. On se hyvä varmaan muistaa, että niin kuin, että jotenkin pitää itsensä silleen niin kuin korvat silmät auki ja tiedostaa asiat ja niin kuin, totta kai saa puhua muustakin, vaikka olisi mikä tahansa tilanne, mutta ehkä kaikilla on kuitenkin aika ja paikkansa silleen. Niin, ehkä se juttu on just se, että ihan sama mitä maailmassa tapahtuu, niin noit niin kuin ihmisenä olemisen vaikeudet ei katoa mihinkään. Niin. Ja se on samaan aikaan niin kuin, aika jotenkin tuntuu vähän niin kuin silleen, jotenkin raadollista, mutta samaan aikaan sit se on myös silleen, että no, jotenkin helpottavaa tavallaan. Että on se niinku tavallaan lupa tuntee. Joo, koska sittenhän myös esimerkiksi sota-asioissa, niin se, että ihminen kokee, että sillä on lupa tuntea niitä asioita, voi helpottaa sitä ahdistusta aika paljon, jos siinä on vielä joku syyllisyys tai häpeä kerran päällä. Niin kyllä toi on aika jos sä mietit sun omia tekemisiä ja sitten vaikka silleen tilanteita tai rappusia, joita on joutunut itse kiipeämään päästäkseen tekemään niitä asioita, mä en puhu nyt pelkästään musiikista, vaikka vaan asioista puhumista ja niin kuin asioiden purkamista ja tollaista, niin onks jotain tiettyjä asioita tai minkälaisissa asioissa haluaisit inspiroida junnuja tai semmoisia, jotka pyrkii jotenkin etsimään asioita? No, ainakin silleen, että jokainen niinku, saisi niinku semmoisen turvallisen olon olla just semmoinen, kun on. Ja tehdä just sitä, mikä niinku tuntuu itselle hyvältä. Kunhan se ei vahingoita ketään muuta ja silleen, niinku, et ehkä semmonen, niinku, et mäkin on silleen tavallaan semmoista sukupolvea, että aika moni asia on mahdollista. Ja silleen, että niinku kaikkea ei todellakaan tarvi olla mitään niinku staroja tai staroja voi olla myös monessa muussa mestassa kuin artistina tai jonain semmoisena, että niinku et se olisi aika arvokasta, jos löytäisi se oma juttu ja sit rohkeasti uskaltaisi tavallaan mennä sitä kohti. Ja vielä kun löytäisi siihen ympärille hyvän porukan ja niin tavoittelee semmoisia asioita, mitkä saa sut tuntemaan tavallaan merkitykselliseksi. Jos ajattelee, että on jonkinlaiseksi tavoitteeksi tekemiselle tai yleisesti niin kuin vaan motivaatioksi tekemiselle, että löytäisi jotain sellaista, mikä näyttää omalta tai
tuntuu just omalta jutulta, eikä ole jotenkin vaan jonkun tekemä, niin kuin jos sä oot metallitehtaalla töissä, ne. Ottamatta pois mitään siltä, että sä oot metallitehtaalla töissä, mutta sä teet jotain, jota on tehty jo. Niin sitten se, että se oman jutun ideahan on, tai niin kuin se kauneus on siinä, että tulee syntyneeksi jotain, mitä ei ole tehty, ne. Jotain uutta. Niin toi on kyllä, no varmaan se syy, minkä takia mä halusin sut myös vieraaksi, mutta jotenkin inspiroivin juttu ehkä, miten mä tarkkailen sun tekemistä tällä hetkellä, että nyt ton uuden levyn myötä, niin sä oot kyllä löytänyt semmoisen niin kuin kolon, joka on silleen Lauri Haavkolo, joka on aika silleen, totta kai vaikutteet kuuluu ja kaikkea, missä ei kuuluisi, mutta että se vaikutteiden yhdistelmä ja tapa puristaa niiden vaikutteiden läpi, niin sä oot tehnyt jotain sellaista, joka niin kuin avaa taas jonkun uuden portaan, saa tällaista ei ole tehty. Kiitos, kiitos. Ja se on kyllä ihan niin kuin vitun inspiroivaa riippumatta siitä, että mikä se niin kuin tietyllä tavalla tekemisen niin kuin laji tai asia on, mitä pyrkii tekemään. Että ihan vaan se, että niin kuin, ja se jotenkin ylittää mun mielestä sen, että onko se niin kuin hyvää tai menestynyttä tai jotain. Että ne asiat muuttuu, niin kuin vähentää merkitystä koko ajan. Että jos se onnistuu olemaan jotain, joka tulee jostain paikasta, mistä, mikä ei voisi olla mikään muu. Eihän kukaan muu voisi tehdä tota. Niin. Mikä tahansa työryhmä, niin ne ei onnistuisi tekemään tota. No ei vitus. Levy tulee ulos 8 päivän päästä. Ah, joo. Eiks niin? 13.5. Joo, eli perjantaina ensi viikolla. Yes. Onko jotain, mitä sä haluat sanoa matkauppaaksi tai terveisiksi ihmisille, joka ensi perjantaina laittaa sen eka kerran soimaan? No se on albumi. Et kuuntele kokonaan. Mutta eihän jengi kuuntele. Kato, ettei ole shuffle päällä. No ei, siis en mä tiedä. Mahtavaa, jos meidät kuuntelee. Kuuntele se just niin kuin haluat. Mä kuuntelisin sen albumina, mutta alusta loppuun, mutta mä ymmärrän, että ei kaikki jaksa. En mäkään aina jaksa. Okei, hei. Sano yksi tai kaksi biisiä, jotka ei tule koskaan nousemaan soittolistoille sieltä levyltä, jotka sä haluaisit, että jengi kuuntelisi. Varmaan tota Kuulemma ja Palanen. Palanen? Juu. Kuulemma ja Palan. Okei, Lauri Haav, levy ulkona, levyn nimi? Se viimeinen kesä. Se viimeinen kesä, niin just. Ja se tulee ulos ensi viikon perjantaina. Mä luulen, että suunnilleen ne asiat, mitä mä haluan tässä yhteydessä, että tulee sanotuksi, niin on sanottu. Mutta kun kuuntelette sitä levyä, niin tietyllä tavalla mä ajattelen, että se kiinnostava kuuntelutapa sille levylle. Että se levy on kiinnostava kuunnella sellaiselle, joka ei ikinä kuullut sun nimeä tai sun tekemää musiikkia. Mutta junnuille mä ajattelen, että se yksi kiinnostava kulma on siinä, että tää on tyyppi, joka sai ensimmäisen tietyllä tavalla shottinsa räppialueella. Nyt se tekee tätä. Se on vitun inspiroivaa. Yeah. Hei, hyvää kesää. Kiitos kun tulit. Ja, niin kuin, tai siis hyvää keikkakesää, mutta enemmänkin ehkä mua kiinnostaa sun seuraavan 5 vuotta, että mitä kaikkea sä teet. Katsotaan. Hei, kaikkea hyvää. Kuin myös. Ciao. Ciao.